Sitten mä en pysty tekemään mitään muuta kuin lukea jotain vanhaa sanomalehteä. Tässä huomenna aamulla lähtee 7 tai joskus. Mä en pysty edes pakkaan, kun mun vatsa on kuralla. Siinä. Mehua. Mehua. Eikö sulla ole mehua siellä? Onhan siellä vielä vähän.
se kohta valmis? Joku niin. Joo. Vieläkö sä kaipaat lisää mehua? Mitä? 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 Haluatko sä lisää mehua? No, laitetaan sitten. Mitäs sujuu peli? Onka huonosti muuttunut. Oliko teillä kilpailu? Pumppu! Pyörän pumppu vai mihin? Siinä pitäisi olla se piikkipumppu, onko se siinä kaapissa? Joo, mutta onko se piikki siinä? Toivottavasti. Missä tää? Eka, takaa, kolme, neljä, viitonen, kutonen. Mikä käy tossa? Pyrusti käyttöön. Voisi olla pyrukin jossain. Joo, taskulamppu. Tämä taskulampulla sitten näin muuta. Pumppu, taskulampu. Ai joo! Siinä. Oh. Jos sä tekisit ton loppuun. Minkä se huone vai? Tuossa on toi täpläni. Onko se nyt heijastus vai? Vai mikä se on?
se näyttää.